Niin, jos Moveksi tässä taas tervetuloa tämän Farming Simulator 19 videon pariin. Tässä videossa pelaillaan uutta mappia, Soraharju Reloaded. Väpi on mulle tämän lähettänyt ja tämä tulee kuulemma olemaan saatavilla LS Finistä nyt ainakin. Ja tosiaan Soraharju Reloaded on mapin nimi. Mukavia pelihetkiä. Ja ei muuta kuin mennään valitsemaan modit ja skipataan se tältä videolta, koska näitä mulla riittää. Näitä pitää ottaa paljon pois päältä, että muuten ei toimi missään mapissa, ei käynnisty peli, jos on ihan kaikki päällä. Ja itse asiassa on muutenkin parempi tehdä sillä lailla, että ottaa, niin kuin kun ne oli kaikki valittu, niin poistaa kaikki valinnat ja laittaa päälle vaan niitä, mitä voisi tarvia. Here we are, ja me ollaan New Farmerina ja Seasons toimii. Ja joo, tutkitaan vähän, eli me spawnattiin niinku tosiaan tähän. Tää on niinku tuttu mappi jotenkin, siis Soraharju on muutenkin tuttu nimi. Yks tää on ollut niinku jossain muussa farmingissa, tää on vähän niinku tehty nyt tänne sitten. Kö? Enks mäkin on varmaan, jos laittaa hakuun Moveksi Soraharju, tai en mä tiedä löytyykö sillä, mutta mä olisin joskus pelannut tätä. Mä oon jotenkin semmonen fiilinki. Mutta nyt kun otettiin New Farmerina, meillä on toi 100 tonnia nyt rahaa, niin meillä on vähän aloitusrahaa. Katsotaas karttaa. Kauppakontua. Okay. Missä tässä on kauppa? Tässä ei voi. Tää on vähän niinku siis, tää on ihan ensimmäinen versio tästä mapista. Mutta minimappi jokseenkin toimii. Ja tai tää kartta ja pellot, me omistetaan näköjään toi pelto New Farmerina. Mennäs kattoo mitä siellä on. Se on tässä ihan lähellä. Toiko tuolla mikä näkyy, joo. Nyt kun on Seasons, niin ei varmaan kasva mitään, nää on vähän märkää ja maanmuotoja ainakin huolella. Nää vähän pehmiä niin justiin. Mutta ne sais muokata. Paalukin tuolla alhaalla. On muuten vähän näitä muotoja, ettei ainakaan ole tää liian helppoa. Ei mitään, ostetaan vähän koneita. Saisi olla kyllä vähän enemmänkin rahaa, kun mä ajattelin, että tehdään muista mikä, millä näppäimellä mä sain sen tällainen taas muuten tää peli ja mitä jostain saa rahaa. Mä en muista, mulla on easy developmenttikin ja mä ajattelin, että me mennään silleen vähän niin kuin silleen tavallaan vähän sellaisia koneita niin kuin mitä voisi vaikka niin kuin meille suunnitella ja silleen, että mennään vähän kuitenkin isommilla. Päästään testailemaankin paremmin tätä uutta mappia. Noin, mä laitoin sitten meille vähän rahaa ja nostetaan sitten, onks täällä perellä nyt nää. Tää on tuolta New Holland T7, minkälainen T7 tämä on. Joo, hei, lopeta pyörittäminen. Tää on niinku etupainolla, etunostolla. Niin, joo, mennään etunostolaitteella. Sinne saa semmosia renkaita. Nyt sinne laitetaan kyllä levikkeet. Ei saa Trelleborin. No entä Michelin? What? Mitäs? Okei, no me mennään sitten leveillä renkailla. Oh shit! Ei me kyllä ehkä ostetais koko. Entä tää massikka? Tää on ehkä vähän isommin sopivampaa massikkaa. Löytän, en mä tiedä kuinka iso. Iso tää sillä lailla on, mutta voi olla vähän joo. Condition, tuning of base, power, paljon tässä on 210, vaan kyllä sitä pitäisi pärjätä.
kuorma-ajan pidikkeet GPS ostetaan. No meillä on traktori. Voitaisiin ostaa toinenkin ja otetaan vaikka tämä jontikka esimerkiksi ehkä. En tiedä, jontikkaa on niin vähän käyttänyt tässä koko pelissä. Saadaan nostolaitteet. Saadaanko ihan peruslevikkeitä sinne. Panorama. Katto GPS. Semmosia saa. Joo. Tähän ei saanut muuten turhauttaa sikäli panoraaman kattoa, kun ei saa kuormajan sovitteita. Joo. Ja mennään itse nyt ensi alkuun. Tässä on nämä traktorit. Joo, mä katon tässä samalla. Joo. Siinä on nyt. On se massikka. Oli se vähän isompi. Tuo massikka, niin mä ajattelinkin, että se vähän näytti isolta. Mutta tarkemmin kartalla siis on nyt kauppa sitten tässä. Tuossa on toi pelto ja tuolla on näin kuin maatila. No joo, tää on pieni simppeli mappi kyllä. Miten mikä tuolla on? Niin, meidän pitää nyt ottaa joku muokkaaja sinne kuitenkin. Se oli periaatteessa vähän niinku äästetty käsittääkseni jopa. Mutta otetaan toi Werdestad Aggressive. Ihan noin ja noin ja noin. Koitetaan mennä sinne. Sitä kuitenkin ehkä äästämään, koska en mä tiedä. Aikaisin keväällä kyllä ensimmäinen yleensä on, että äästetään, jos on tollain niin kuin ennen muokattu, niin realistisuuden nimissä ei mennä suoraan mennä kylvämäänkään sitä. Äjestä perähän ja aha. Siellä on automaattinen toi start and stop, niin kyllä. On kun aloittaa uuden kerran, niin aina on näitä juttuja. Mistä se nyt saika? Noin, nyt ei käynnistykään itsellänsä. Mutta mennään nyt vaikka muokkaamaan se. Valoja meille päälle ja äistelemään sitten se on niinku vasemmalle. Mielenkiintoisesti lähtee tämä jontikka. Tuttu vilikku siellä, kun mä oon käynyt kojalla. Mulla on siitä se TikTokki. Missä se on pelolle niin mennään niin liittymään? Ja tossa ei käy. On vähän rajut maanmuokkaukset, mutta sinne on varmaan joku järkevämpi liittymä jossain. Maybe. Siinä, no. Tässä kulmalla kenties. Siinä kuuluu mennä. No, täällä pääsee. Upotaankohan me tänne? En tiedä. Nähtäväksi jää. Vähän vaikuttaa, että slippiä on. Mutta ei näy niinku sellaista merkkiä, että jaa no. Kylvölle vissiin ei ole vielä oikein ajankohtaista, mutta kaiketi tämän pitäisi onnistua. No, katsotaan miten meidän käyrähän. Tämähän nyt on jo muokattu niinku ja on tosi. Voi olla, että saadaan hakea massikkaa tänne. En tiedä. Muokataanhan nyt tällaista oikein monihyvästä maata, jotta. Joo. Mä oon laittanut tähän sen modin päälle, että Cultivator Create Field, vai mikä tää ne on. Niin saadaan noin, kun tuossa on noita kohtia, missä ei ole peltoa, niin muokattua. Tai korjattua, niin sanotusti.
täältä. Tuota se FS22 ne tekee Topi Trackerillä paremman tämän. Vedetään sieltä päästä ne. Sitten tuota pään kääntymistä. Ei se oo päällä toi. Noni. Saa siitä peltoa lisää. Vähän se. Noin. Mä tiedän, tää on vähän tylsää sikäli muokata tätä valmiiksi muokata, että me ei kyllä nähdä oikein rajoja, mutta... Mutta... Koitetaan vähän testailla joka tapauksessa tätä mappia. Me voitais ostaa vähän lisääkin peltoa ja mennä massikalla tekemään vähän jotain muuta ja... Ja sinne voitais mennä kylvämään jotain suoraan ja... Saada vähän muuta tehtyä ja laitetaan sinne vaikka Junkkarin W700 vai tonnen, 7000, mikä se on ja näin. Siinä on vähän toi paalu. Paalu tuota. Kyllä häjys kohtaa, mutta näin, niinpä näitä on oikeastikin. En nyt tiedä, ei kyllä meillä päin ainakaan on näin. Meillä päin nyt ei ole muutenkaan noita maamuotoja tota. Sillä, oho, nostinko mä jotenkin? Mä nostin ton tota. Jostain napista vahingossa. Okei, mä ajattelin, että kuuluu sellainen hydrauliikan ääni, aivan niinku olisi kone mennyt vähän niinku helpommin. Ja mennään vaan pyöriästä, se toi ei ollut niin paha. Niin, me ollaan nyt muuten kierretty ensimmäinen rinki, no joo. Vedetään täältä nyt vaan nämä haukikohdat ja mennään seuraavaan touhuun sen jälkeen, koska tää nyt on niinku jo muokattu. Mutta kuvitellaan, että meillä on vähän viimeistelemässä toista kierrosta. Pitää käyttää mielikuvitusta. Se on tärkeää monessa asiassa kuitenkin loppupeleissä. Jopa ihan semmoisessa omassa hyvinvoinnissa se voi olla. Jopa myöskin hyödyllistä. Mutta täällä on näitä niinku haukia, niin korjataan vähän näitä täältä. Tällä lailla käy niille. Hauki no more. Eikä tää nyt oo upon... Meinaa kyllä olla pehmiä. Yleensä kun äästetään, niin ei sopisi aivan pehmiä ollakaan. Että se ei kyllä oikein muokkaannu. Ja sitten etenkin jos se on vielä savimaa, niin jää aika kokkareita ja semmoista, että... No. Sielläkin vähän vielä. Tuolla on ne. Se voi olla, mä en tiedä, enkä mene lupaamaan, mutta se voi olla, että Väpi vielä muokkaa tyyliin tätä ennen kuin julkaisee tämän niin kuin julkiseen jakoon tämän mapin. Ja en tiedä, tuleeko Muvelandian julkaistut modit osioon, mutta joo. Tämä homma olisi valmis. Oh shit, siihenkö uppos? Nyt tuntuu, että ehkä upottiin siihen. Siinähän saatiinkin vähän pikkukuvaa, että taas upotti. Lähtisikö se nyt siitä? Oh shit. Tähän siitä saadaan parempi. Mutta lukot päälle. No niinhän se lähtee. Niinhän se lähtee. Siinähän oli aika pahankin oloinen paikka. Mennään lukot päällä nyt vielä vähän ainakin. No olihan se matala kohta. Siinä helposti vesi seisoo ja... Näin ollen siinä on sitten helposti pehmiää. Ja kyllähän siinä näkyykin vettä, että... Realistiksi sikäli kyllä. Sikäli kyllä ja juu. Nousee.
Noin se homma olisi tehty. Jes. Hypätään toiseen koneeseen. Ja ostetaan tosiaan se kylvökone nyt. Titi, kun osuu silmään, Cedars. Tuo junkkari sieltä. Ja sinne menee mun mielestä ihan siemeniä ja apulantaa. Joo, menihän sinne, mullahan on se silleen peli kerrassa. Nostetaan palletteina. Seeds, ja mulla on bulk buy modi, voi ostaa monta. 4 niitä, pärjätään varmasti hyvin, ja... okei, okay, pitää big packina ottaa. Fertilizeri. 5 niitä, ja... Ei muuta kuin täytellähän nyt. Sieltä sit... Aha, meni vähän läheltä. Siitä... Läheltä saa mennä, kun ei osu, niin... niin. Tosiaan. No. Kyllä nyt painelu on vääriä nappia. R-llä sieltä täyttymään. Siellä on äijä... Lännäkömätön äijä siellä lappaa vähän säkkiä koneihin. Tämä pitäisi ostaa. Otetaan meille etukuormaaja koneessa. Tai sitten... Itse asiassa... Onks meillä jotain telehandleria? Me voitais ottaa tänne... Urottaja Klaas Skorpio täältä. No sehän vaikuttaa aivan pätevältä. Se on aivankin pätevä. Ja sitten me otetaan siihen... Tämä front loader, mutta pitääkö telehandler ottaa täältä? Ja siihenhän otetaan sitten pallet fork. Ja ei muuta kuin kylvökoneen täyttöä sitten. No me oltais voitu nostaa noitakin, mutta ei tullut mieleen. No. Joo. Mulla on täällä joystickki. Ja täältä mä voin... Ja tosta saa jatkoa peukalolla ja... Mä oon tänne pintannut nämä... Nämä touhut. Sillaini. On aikas realistista. Ai niin, pitää ottaa tähän se... Tämä tilaa on kyllä aika vähän tässä. Tässä touhata. Mihinkäs mä lait... Se tuli se... Ahaa, se on noin päin. Ups! Mun moka... Oi, tää kääntyy kyllä tosi hyvin. Wow, täällä pääsee kyllä pienessä tilas. Ja varmaan pääsee oikeastikin. Ennenkin jos on joku rapuohjaus. Systeemi. Aha, okei, nyt se menee. No ei se mitään. Pitääkö sinne laittaa letkuja? Okei. Meinaa vaan, että saako sen leveyttää. En tiedä, voi olla, että jollain... Löytyykö täällä näppäimiä? Nope. Ehkä se on... Hyvä. Se on kyllä vähän lähellä toi kylvökone, musta tuntuu. Se kääntyy melkein paikallaan, mutta ei kuitenkaan. Musta käännytään huolella ja tehdään noin. Aha, vissiin vähän osuu, mutta onneksi vaan vähän, niin ei se mitään. Au. Minkä väliin se menee? Ei oikeaan väliin menee. No mä nyt ei vaan niin... Välttis aina on niin hirveen realistista. Ei oikeaan väliin oli menos, että... No, tää on näitä pelipukeja. Kuvitellaan, että se on nyt oikein siinä kiinni, koska se on, mutta... Peli on vaan toista mieltä, niin... Niin. Nyt vähän venkslaamaan tässä. No meillekin jo ulettuis kurkottelee. Olisiko siinä?
se muuten niin se on tämä etumainen ja se saa varmaan niinkin, että se menee ihan more realisti putoaa sieltä se tavara. No, mikä siinä on kun tää? Ei nyt mee oikein nämä. No, on ja pysyy. No. Aha. Mulla oli joku nappi sille kuvakulmalle tossa sitten. No ei siinä mitään. Sinne niin. Tätä mä tarkoitin kun avaa N:llä tuolta no. Kannanua. Nämä fysiikat tässä pelissä, toivottavasti tämä on 2.2 paljon paremmat ja realistisemmat. Kaikki nämä niin kuin massat ja kaikki nämä tämmöiset liikkumiset ja tämmöiset, niin voisi olla kyllä paljon realistisemmatkin. Miksi paljon sinne muuten vielä mahtuu? Joku siemenpuoli kuinka täyteen ja... No, me pärjätään varmaan tollakin tosi pitkälle jo. Täältä tää klassi nyt. Siihen. Sitten mennään kylvämään ja ostetaan meille pelto, mitä me voitaisiin kylvää. Täältä X ja lähempää tuolta tilaa, tuolta tilan alta vaikka tuo. Tilaa tosiaan on vähän kehnosti. Tämä on aika hyvin tuon kanssa pitäisi päästä kääntymään, mutta tää on vähän... Nämä oikein isot traktorit, nämä on vähän kömpelöitä helposti, että kun nää ei oikein käänny. Isot renkaat sitten vielä. Ellei se riippuu kuinka on tehty tuonne tilaa tuohon niinku runkoon ja tuohon, että kuinka... Paljon sinne niinku tilaa... Aha, mä menin väärin, mutta tää on niinku myyntipaikka. Mä en huomannut, että mä käyn. No, mutta meillä on tuokin auki. No, samalla tuli sekin tutkittua. Se on hyvä näyttää sekin tähän videolle. Elikkä minimapissa me ollaan täällä. Ne on ihan täällä kaupan lähettyville. Tää on pieni simppeli kartta. Pitäisikö meidän mennä toista kautta? No, en nyt tätä samaa reittiä. Mutta, tai no, mennään tästä. Tää on, taitaa lukea Soraharju vai mitä tää lukee. Mun mielestä... Ei ku Korventie. Korventie, hää? Soraharjukin luki jos. Mutta, joo. En tarkemmin muista, on siis onko tällainen niinku paikka, onko tää tehty jostain oikeasta paikasta ja mitä. Mä tähän on laitettu tollaista mettääkin väliin. Vähän helpottanut. Mapin tekoa. No, ei siinä mitään. Meidän tila jää periaatteessa tuohon niinku oikealle. Siinä on meidän niin päätila. Ja sitten kun me sieltä tonne sinne pellolle, minkä meidän pitää mennä. No, päästään kyllä varmasti täältäkin. Saadaan katseltua tätä mappia vähän niinku lisää. Tämä ei ole varsinainen mapin esittely, vaan mapin ensitestaus. Katteleen täältä ja... Turpo kuuluu hienosti. Compressor sound modi mulla myös. Olikohan se tämä pelto, niin... Mennään nyt katsomaan
Okei, kun täällä, että me omistetaan. Owned by you. Se on meidän pelto, joo. Minkälainen pelto myös? Siellä on myös vähän tommonen notko. Mennään sitä nyt kylvähmähän sitten. Missähän sinne olisi liittyvä? Tuollakaan. Se voi olla, että täältä jostain lähellä. Aina näissä jotenkin näissä Suomen modeista, en mä tiedä mikä siinä noin liittymät on jotenkin, ei oo niin selvät. Vai enkö mä oo muka tarpeeksi selvä, näin vaan. Missä? Helposti niitä liittymiä tämmösenkin peltoon niinku oikeastaan niinku parikin kappaletta. No, en mä tiedä, onko siinä. Vähän on pienen olonen. Niin tästä ei kyllä menisi oikeasti kyllä mitenkään. ei se varmasti tuossa ole. Olipa tyhmästi. Ajateltu move. Eihän se nyt ole lähelläkään. No, me mennään tästä. Me kierrettiin koko... Kyllä se menee siitä, et sitten jää kiinni. Lukot. Kyllä se siitä menee. Vähän vois kärsiä kyllä helposti. Älä uppua. Täköhän meidän tulla vähän vauhdilla. Voi. Älä jää rungosta kiinni. Ei paska. Idea. Saadaan sitä vähän ylemmä ehkä. Realistisuus kärsii. Ai. Oi voi. Noin vaan. Joo, mitään jälkiä ette nähnyt. Kaikki hyvin. Mitäs me kylvettäin? Laitetaan nyt vaikka kauraa. Onpa siinäkin kurjas paikka. Onkohan näitä sähköpaaluja? No, mutta otetaan nyt kylväminen sitten vaikka täällä. Siinä ei kyllä oikeasti ollut liittymää. Sanoin, että oli sen verran syvä oja, että... Joo, B-llä päälle ja B-llä alhaa ja... Ei muuta kuin kylvöhommihin. Katsotaan minkälainen pelto tämä nyt sitten on. Vähän huono kylvöraktori siinä mielessä, että kun tää on niin... kömpelö kääntymään, että vaikka onkin näin iso kylvökone, että 7 metrinä, niin kyllä musta kylvöraktori saisi kääntyä aika hyväisesti, että niinku kääntösäde saisi olla kyllä niinku, tai siis justiinsa tuo, että pystyy kääntymään melkein paikallaansa näppärä kone kääntymään niinku joku no nyky Valtran T-sarjalla, ne on kyllä aika näppäriä ja N-sarjalainen vielä näppärämpi siitä, niin ne on kyllä aivan oivia kylvöraktoria, mutta tää on kyllä vähän huono, mutta eiköhän me tällä pärjätä, pitää vaan tarpeeksi monta kierrosta kiertää, että saadaan sitten ajettua ees taas, ja toisaalta tää on nyt on niin pieni pelto, että niin iso kylvökone, että alappa tätä ajamaan edestä kaas. Ja automaattiohjauksestakaan viittillä näin pieneen peltoon, siinä menee enemmän aikaa melkein tehdä aja B-linja, noin aivan, mutta kuitenkin menee vähän lähelle tuota kiveä. Pitää tosta noin, just iso kuin kömpelö kääntymään tämä raktori. Läheltä saa mennä ja ei me osuta ikinä mihinkään. Ja sillain. Oho! Tosiaan, mitä me just sanoin. Ja ei mitään, mä jatkan tätä kylvää nyt sitten vaikka Time lapsessa. Tuota.
nämä maan muodot on aika rajut tässä mapissa, että tämä vaatii ehkä vähän silleen kuitenkin työtä. Sitten siinä on niin iso maakivi, että siitä ei pääse. Siinä on niin iso maakivi, että siitä pääse sitä kiertää, sitten ei saa kylvettyä siitä. Ja tää on niin kankea raktori kääntymään, että ai. Lisää valitusta siitä, mutta tuota. Tätä kylvettää koko peltoa ikää. Tää kääntyy kyllä. No joo. Lopetetaan valittaminen ja jatketaan. I am back! Alkaa olemaan kyllä hyvin vähissä jo. Kylvö täällä. Vähän ei toki nähdä noita, että mihin on kylvettyä ja mihin ei, mutta ainakin varhain kylvettyä kauraa nyt sitten täällä, jotta ainakin kerkiää kasvaa. Mut en tiedä kuinka paljon mä tuun jatkossa pelaamaan tätä mappia, että kieltämättä tää tuntuu mun mielestä sanoihan itse mapin tekijäkin, että tää on kesken ja sillä lailla, mutta vaikuttaa kyllä keskenään. Toki tää niin kuitenkin toimii ja silleen aivan pelattavissahan tämä on täysin, ettei siinä mitään, mutta kun on niin paljon ns. Valmiimpiakin mappeja ja näin päin pois, mä nyt en näe syytä, minkä takia minä itse pelaisin tätä mappia, että on kuitenkin vähän sillai. Mutta ei mitään, tämmönen kokeilu tällä kertaa tästä mapista, näin kuin näin tunnelmitsikin tai kuittaa tämän videon osalta. Mennään ensi videossa ja missäkin nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, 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 piu, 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 piu.